on sitten neljä kansaa eli sovussa keskenään. Mutta kaikki muuttui, kun tulikansa hyökkäsi. Heidät voisi pysäyttää vain Avatar, joka hallitsee kaikkia voimia. Mutta kun ratkaisun aika tuli, hän katosi. Vasta 100 vuoden kuluttua löysin veljeni kanssa uuden avatarin, tuulentaitajan nimeltään Aang. Ja vaikka hän hallitseekin tuulivoimaa, on hänellä vielä paljon oppimista. Silti uskon, että Aang pelastaa maailman.